Ehkä tää on sen tapa yrittää sovitella sitä. Tunkemalla joka paikkaan. Kun mä en mitään muuta toivo, kuin että saisin rauhassa selvitellä ajatuksia. Joo, hei vaan. Mä oon tässä tää Marko Repairista ja nythän semmonen ongelmahan on aina näiden kuulokkeiden kanssa. Säädetäänpäs näitä vähän kohdalleen. No niin. Nyt alkaa olla paikoilla. Kuulokkeiden kanssahan niin monta kertaa on semmonen ongelma, että kun kuunnellaan kuulokkeilla, mikä on muuten ihan hyvä asia, kun kuunnellaan jossain kerrostalossa. Mutta jos tää kuuntelu sitten satutaan tekemään vaikka jossain niin, siis kerrostalossahan on kuulokkeet hyvät, mutta kun kuunnellaan kuulokkeella, niin siinähän tulee semmonen ongelma esille, että se musiikki, mitä kuunnellaan, niin tuntuu siltä, että se kuuluu sieltä pään sisältä. Ei! Sä pääset YouTubeen kuule tänään, kusipää! Olitkohan sä nyt vähän turhan tyly? Ahistaa tommonen hössöttäminen. No, hyvää se Marko vaan tarkoitti. Niin.